missä se nyt on, mun rakas leirintäalue. No, leirintäalue. Esittelen nyt itse. Joo. Joo, kun mä olen kaksi. Kana tuttavien kesken. Ai, sori, kato. Mulla on Mauri edessä, kun te tulitte. Jaa, meillä oli Tukholmassa yksi kuvauskeikka, ja sitten meille tuli vähän ylimääräistä vapaata, niin me ajateltiin tulla tänne sua moikkaamaan. Mitäs sulle kuuluu? Ootko ollut terveenä? Oonhan mä jumpannut munan kädessä. No hyvä. Joo. Kuule hei, mitäs luulet, kun me ajateltiin jäädä pariksi yöksi, että löytyisikö sulta pari mökkiä täältä meille? Mä tietysti maksaisin. Paskat. Mitä, ihan yöksi vai? Niin, jos sulle sopii. Vai onks täällä täyttä? Joo. Hän voi tulla vaikka mun mökkiä ja tehdään sen pieni Mauri. Siellä mä siivosinkin sen ihan itse teitä varten. Teillä on pehmeä kuin vauvan munat ja sileä kuin paskat. Sori nyt, kun mä haluan jotain hikistä ja paskalta haisevaa, mä ostan itselleni paska. Hei, et sä vois vähän rajoittaa. Mä oon pyytänyt ne tänne, ne on täällä mun vieraina. Et sä vois kaksi päivää käyttäytyä niinku leirintäalue.